niin nyt pitäisi olla tallennus päällä ja ruvetaan käymään niin kuin päivänä oikeaa asiaa läpi. Eli Moodlesta tosiaan löytyy tämä materiaali, joka tämän päivän osalta on tällainen hyvin itsensä selittävä tutoriaali. Eli tämä pitäisi toimia aivan itsenäisenä dokumenttina. Myöhemmissä harjoituksissa sitten käydään enemmän niin, että on opiskelijoilla itse tehtävää, eikä ole niin kuin joka välivaihetta selitetty erikseen. Ja kuitenkin pyrin tekemään tämän niin kuin tässä livenä tehden itse nämä kaikki asiat samaan aikaan, enkä niinkään seuraa tuota dokumenttia, mutta siinä on samat asiat. Eli ihan ensimmäisenä Spyderi auki. Windowsista se löytyy siitä Windows-nappulasta ja kirjoittaa Spyder tai jotain sen sisältöistä. Ja avautuu tällainen ruutu. Siivotaan toi tyhjäksi, niin näyttää samanmalta kuin teillä on. Eli tässä vasemmalla puolella on tällainen tekstieditori, mihin mennään ihan kohta. Ei mennä suoraan siihen, mennään pala kerrallaan. Ja sitten täällä oikealla on tällainen alue, mihin saa valittua erinäisiä asioita. Helppi on siinä niin kuin valmiina. Ja sitten ehkä kiinnostavin kohta tähän alkuun on tämä konsoli, mihin niin kirjoitetaan varsinaiset komennot, jos niitä haluaa suoraan antaa. Kaikista yksinkertaisimmillaan tämä Pythoni tai Spyderi tässä tapauksessa toimii meillä niin kuin laskimena. Tähän voidaan kirjoittaa ihan samanlaisia asioita kuin taskulaskimeen. Ja suosittelen näillä kikkailemaan ja leikkimään ja kokeilemaan. Niin tämä asia niin kuin aukeaa luultavasti tehokkaimmin. Oikeastaan ainut tällainen erikoisuus on eksponentti, että kun voisi kuvitella, että se näyttäisi joltain tollaselta, mutta Pythonissa se on 2 kertomerkkiä, niin toi on sitten 3 potenssiin 2 asia, joka tarvii vaan muistaa jotain historian painolastia luultavasti. Sitten kun hyvin nopeasti, oikeastaan heti, haluaa käyttää muuttujia, tehdä vaikka A-muuttuja, sijoitetaan sinne 3, niin se tulee ihan vain, että A on yhtä suuri kuin 3 ja vastaavasti B on jotain. Ja sitten voidaan sanoa, että C on vaikka A kertaa B. Ja nyt jos halutaan toi C ulos sieltä, nähdä, että mikä sen arvo on, niin suoraan konsolin kirjoittain sen saa ihan vaan, että C ja Enteriä. Ja se kertoo sen. Toinen tapa, mitä tullaan sitten käyttää kohta enemmän, on kirjoittaa tuollaisen print-funktion sisään, jolloin se taas tulostaa sen C-arvon sieltä. Ja aika usein on kiva pikkasen muokata sitä ja antaa sille tällainen selite, että C on nyt jotakin, niin sitä sitten itse on helpompi lukea, että mitä tässä tapahtui. Ja tämä on tosiaan käytännöllistä lähinnä tällaisessa niin kuin kokeilussa tai joissakin muissakin yksittäistapauksissa, mutta melkein aina halutaan kirjoittaa asioita tänne tekstieditorin puolelle. Ja tämä toimii hyvin identtisesti siihen nähden, mitä äsken esitin. Voidaan just sanoa, että A on jotain ja B on jotain ja C on sitten vaikka A kertaa B ja printata sieltä arvot ulos. Ja itse käytän melkein aina pikanäppäintä F5, mutta tämän voi ajaa myös täältä nuolesta, jolloin se vinkkaakin, että toi F5 on toi pikänäppäin sille, jolloin se tänne samana tilana ajaa tänne koko pätkän kerralla. Ja tässä on sellainen yksityiskohta, mitä eri ihmiset tykkää tehdä vähän eri tavalla, mutta itse tykkään siitä, että se muistaakseni kun tätä käyttää ensimmäistä kertaa,
niin suurin piirtein tämän näköinen valikko avautuu siihen. Niin mä käytän aina tätä niin, että se siivoaa nuo muuttujat tuolta muistista. Toiset tykkää käyttää eri tavalla, mutta niin kun, jos tätä ei täppää, niin se aiheuttaa helposti sellaisia vaikeasti havaittavia virhetilanteita. Mutta se on taas eri ihmisten mieltymyksistä kiinni, että kuka tykkää mitenkin. Ja tässä oli oikeastaan niin kuin tätä Pythonin ihan täysin peruskäyttöä. Niin mennään sitten seuraavaksi siihen, että miten sillä voisi tehdä jotain hyödyllistä. Eli meidän hyödyllinen esimerkki tästä dokumentaatiosta on tällainen yksinkertainen putkilaskenta. Että me tunnetaan putken painehäviölle tällainen kaava, mihin ei nyt mennä tässä sen tarkemmin, että mitä se yrittää sanoa. Ja sitten tunnetaan kitkähäviölle tollainen kaava ja Reynoldsin luvulle tällainen kaava. Tätä käydään itse asiassa sitten luennolla tämän tyyppisiä asioita läpi enemmän. Mutta nyt me halutaan vaan oppia käyttämään Pythonia paremmin, niin mietitään tätä asiaa vaan niin kuin, että nämä on yhtälöitä, mitkä me kirjoitetaan, eikä olla niin kiinnostuneita sitä fysikaalisesta merkityksestä. Niin kannattaa oikeastaan aina ottaa niin kuin parametrit erikseen. Eli esimerkiksi nyt meillä on vaikka tiheys vettä, niin sen tiheys on 1000 suurin piirtein. Otetaan vaikka pituus 10 metriä ja halkasia 5 senttiä. Viskositeetti 1 potenssi 10 potenssia -6. Tässä on tosiaan sellainen taas yksityiskohta, mikä ei välttämättä ole kaikille tuttu, että jos kirjoittaa vaikka e-potenssi -1, niin se on vastaa samaa kuin 10 potenssi -1. Ja vastaavasti, jos on vaikka -5, niin no se näköjään ilmaisenkin sen noin, mutta se tarkoittaa sitten samaa kuin 10 potenssiin -5. Se on vain yleisesti käytetty lyhennysmerkintä, pitää asioita mukavasti yksinkertaisina. Ja sitten valitaan nopeudelle joku arvo, vaikka 10 tässä tapauksessa. Minulla itselläni on sellainen tapa, että mä tykkään kirjoittaa nämä asiat tälleen niin kuin siistiin samaan sisennyksen kaikki, mutta se ei niin kuin tuossa kohtaa vaikuta itse tulokseen. Sitten aina kannattaa ajaa koodia vähän niin kuin koko ajan mahdollisimman pienissä paloissa, koska sen hyvin helposti syntyy sellaisia pieniä ja helposti tai vaikeasti jälkeenpäin löydettäviä virheitä. Esimerkiksi nyt tämä meidän koodi on niin yksinkertainen, että se luulisi toimivan, mutta jos tonne nyt olisi kirjoittanut vaikka pilkun pisteen sijaan, niin sitä ei välttämättä huomaisi. No se raportoikin sen, että ei nyt mennyt hyvin. Mutta paremmin se tulee esille siinä vaiheessa, kun tätä yrittää ajaa, ja se rupeaa herjaamaan, että ei nyt käy järkeen. Kertoo, missä se virhe on rivillä 11 tällaisessa tiedostossa, eli rivillä 11 tuolla. Ja tuosta jos vielä klikkaa, niin se suoraan ohjaa sinne virheen luokse, että ei ymmärrä, mitä tuossa yritetään viestiä. Kun siihen korjaa sen pisteen, mikä siinä kuuluisikin olla desimaalierottimena. Ja nyt jos sen ajoin siis sen tuolla F5 pikanappulalla, niin toimii. Sen jälkeen voidaan laskea Reynoldsin luku. Eli nopeus kertaa halkaisija jaettuna viskositeetti. Ja vaikka heti printtailla tuo Reynoldsin luku ulos.
Se on tuommoinen 500 000. Taas asioita, joita kannattaa opetella tekemään mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, koska yleensä on niin kuin aika hyvä sellainen arvio, että mikä se Reynoldsin luvun pitäisi olla, niin jos se menee ihan täysin väärin heti tässä vaiheessa, niin sitten tietää tehneensä jonkun virheen, ja siihen on helppo puuttua niin kuin siinä vaiheessa, kun koodi on vielä todella yksinkertainen. Sitten tullaan oikeastaan seuraavaan asiaan, mikä tuo esille sellaisen niin kuin Pythonin yleispiirteen. Kirjoitan tämän nyt ensin valmiiksi ja puhun sitten vasta, niin menee kerralla oikein. Ja tässä meillä on auki kirjoitettuna toi kitkakerroin ratkaisu tuosta yhtälöstä. Ja se, mikä siinä on nyt pikkasen poikkeavaa aikaisempaan nähden, on tämä kymmenkantainen logaritmi, tai ylipäätänsä logaritmit. Ja Pythoni on rakennettu sillä että se peruspyyttoni, niin kuin mikä osaa tehdä esimerkiksi tällaisia asioita, niin on todella pieni ja sellainen kompakti paketti, että sitä loppuu todella nopeasti ominaisuudet kesken, kuten vaikka, että logaritmia se ei vaan niin kuin tunne. Mutta tähän meillä on paljon kirjastoja, ja logaritmi on niin tyypillinen, että se löytyy todella monista kirjastoista. Mutta me käytetään tällä kurssilla sellaista aika standardikirjastoa kuin NumPy, joka saadaan tänne mukaan tällaisella komennolla. Ja on usein miellyttävää antaa sille tuollainen lyhennysnimike. Eli NP on aika standardi. Melkein kaikki käyttää sitä. Kannattaa teidänkin käyttää ihan vaan siksi, että on sit samanlaista koodia kuin muillakin. Ja tuo syntaksi tuossa kohtaa, no jos ei ole ohjelmointiin tutustunut eikä oikeastaan kiinnostakaan, niin voi ihan vain hyväksyä, että näin näitä asioita vaan kutsutaan. Mutta siis viittaa siihen, että tuolta NumPyn sisältä käytetään kymmenkantaista logaritmia ja annetaan sille parametrina tällainen luku. Ja Pyderissä on ihan kivat nämä, että jonkun verran auttaa. Täältä meiksi tulee dokumentaatiota, että mitäs tämä NumPy nyt on syönyt. Ja en muuten alussa muistanutkaan sanoa tästä Spyderistä, että Pythoniahan siis tosiaan voi käyttää vaikka kuinka monella eri tapaa. Ihan suoraan millä tahansa tekstieditorilla ei ole oikeastaan mitään väliä, millä tuota kirjoittaa. Ja sitten tällaisia graafisia ohjelmointiympäristöjä ideiksikin sanotaan, niin näitäkin on vaikka kuinka paljon. Ja olettaisin, että teistä suurin osa on, luultavasti oikeastaan jo melkein kaikki tässä vaiheessa, niin on käynyt sen ohjelmointiperuskurssi, millä kanssa käytetään Pythonia, ja olisikohan siellä ollut PyTsarmi vai mikä käytössä. En yritä mitenkään väittää, että Spyderi olisi varsinaisesti parempi kuin PyTsarmi tai joku muu, mutta tämä on erittäin sopiva tällaiseen niin kuin numeerisen laskennan käyttöön, koska tämä on juuri tähän tarkoitettu. Tähän esimerkiksi saa kuvaajat kivasti samaan ja asiat toimii sille helposti ja mukavasti. Mutta jos itse tykkäätte käyttää jotain muuta, niin se ei kyllä oikeastaan muuta yhtään mitään, että se on täysin henkilökohtainen valinta. Joo, pääsyn sivuraiteelle. Tarkistetaan, että mikä meidän kitkakerroin on. Näyttää ihan järkevältä, eli meidän koodi luultavasti on oikein. Ja sitten lisätään vielä, että painehäviön laskenta.
ajetaan ja printtaillaan se painehäviökin sieltä. Tosiaan tuossa on se eksponentti, mikä on vähän epäintuitiivinen, jos ei sille ole aikaisemmin altistunut. Mutta muuten koodi näyttää aika sellaiselta helposti luettavalta tekstiltä, mistä saa ihan selvää, vaikka jos Pythoniin koskaan tutustunutkaan. Tämän mä sanoisin, että alkaa olla jo sen verta Pythonin osaamista, että tätä ihan oikeasti pystyy hyödyntämään. Tämä niin kuin, toki kaiken voi naputella laskimeen, sekin toimii, mutta onhan se vaan ihan niin kuin todella paljon helpompi naputella tähän koodiin kuin siihen laskimeen. Ja tästä on sitten todella kätevää vaihtaa näitä parametreja ja saman tien näkee, että miten se vaikuttaa tuloksiin. Ja tämä on oikeastaan lyhykäisyydessä se, että miksi tällainen pieni määrä ohjelmoinnin osaamista on jo hyvin arvokasta. Enemmän on tietysti parempi, mutta oikeastaan sillä niin kuin pienellä määrällä pääsee jo aika pitkälle. Sitten mennäänkin heti seuraavaan tällaisen niin kuin edistysasiaan, millä saadaan tästä ohjelmoista paljon enemmän hyötyä. Eli käytetään looppeja. Kommentoidaan ensin tuo vanha koodi tuosta pois. Käytin siis pikanäppäintä, että Ctrl+1, niin voi kommentoida tällaisia isoja palikoita kerrallaan. Ja kommentointi siis tarkoittaa sitä, että se lisää tuonne tuollaisen risuaidan eteen, jolloin se Python, kun se lukee tuota koodia, niin se ei niin kuin suorita näitä rivejä. Ne on siellä ihan vaan niin kuin ihmisten iloksi. Tai tässä tapauksessa niin kuin vaan pois käytöstä, mutta pidetään tallessa vielä kuitenkin, jolloin sitten koodi ei tee yhtään mitään. Ruvetaan tutustumaan for loopiin. Eli noudattaen tätä dokumentaation rakennetta, niin haluttaisiin ratkaistakin iso määrä tällaisia vastaavia ongelmia, kun äsken ratkaistiin yksi kerralla. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin tutustutaan nopeasti siihen, että miten tämä syntaksi toimii. Eli luodaan tällainen lista, jossa on numeroita sisällä. Ja mitä ne numerot on, niin ne oikeastaan tässä kohtaa hirveän merkittävää. Listan syntaksi on nuo hakasulkeet ja sitten pilkulla erotettuja arvoja. Sen jälkeen voidaan tehdä for loopi, joka Pythonissa tapahtuu näin. Eli se on melkein englantia. Eli for v, joka on tämän vs:n sisällä, niin käydään nämä vs:n alkiot yksi kerrallaan läpi. Tässä on 1, 2, 3, 4, niin edespäin. Ja printataan ne ulos. Ja Pythonissa käytetään tällaisia niin kuin sisennyksiä, että kun tuossa on sisennys, niin Python tietää, että tämä asia liittyy tähän for loopiin. Ja sitten kun tämä ajetaan F5 painamalla, niin se tosiaan printtaa yksi kerrallaan ne alkiot ulos sieltä. Se sama VS löytyy nyt myös tästä meidän konsolista, ja me voidaan tutkia se VS:n alkioita myös yksi kerrallaan indeksoimalla niitä tuolla hakasulkeella. Pythonissa indeksointi alkaa 0, eli kun tuolta haluaa tuon ensimmäisen alkion, niin sen indeksi on 0, ja toinen alkio on sitten 1 ja niin edespäin. Jos yrittää tai viimeinen indeksi on sitten 9, eli tuonne 10 saa 9. Ja jos yrittää mennä ohi tuosta alueesta, niin ohjelmointikieli herjaa, että nyt meni tällä tavalla vikaan ja kertoo
missä kohtaa meni vikaan. Vastaavasti, jos halutaankin indeksoida tuota VS:ää takapäin, eli tuo viimeinen, niin siihen viittaa indeksi -1. Ja vastaavasti -2 on sitten 9 ja niin edespäin. Tämä tosiaan itsestä listasta. Ruvetaan sitten saman tien hyötykäyttämään sitä tähän meidän ongelmaamme. Eli poistetaan kommentit tuosta aikaisemmasta. Muokataan rakennetta vähän sen, että korvataan toi V VS:llä. Ja sitten tämä blokki, mikä äsken ajettiin kerran, niin leikataan se ja liimataan tonne for loopin sisään. Ja nyt voidaan ajaa, niin tämä sama asia ajaa nyt 10 kertaan. Muokataanpas pikkasen printtikomentoja, niin olisi helpompi saada selvää, että mitä se tekee. Nyt on siistimpi muotoilu ulostulossa, niin nähdään, että nopeudella 9, Reynoldsin luku on tollainen, F on tommonen, dp on tommonen, ja nopeudella 10, niin edespäin. Toi tyhjä printti, niin printtaa sitten tyhjän rivin tuohon väliin, niin on helpompi saada selvää, mitä siellä tapahtuu. Ja nyt aletaan päästä jo sellaiseen, niin kuin sanotaanko, yliinhimillisiin supervoimiin tässä ohjelmoinnissa, että tuon yhden tapauksen kohdalla tämä ohjelmointi oli nyt ihan näppärää, mutta ei tuonut oikein mitään sellaista hirmu isoa etua kynäpaperi- ja laskimenetelmän nähden. Tämä 10 on jo aika näppärä, tai sitten me voidaan saman tien laskea vaikka 100 tapausta tai 1000 tapausta. Siinä menee jo hetki, mutta näitä sitten on täällä aika paljon näitä laskentainstansseja, ja se ei niin kuin tuota meille juuri mitään lisävaivaa siihen nähden, että oltaisiin tehty vain 2 tapausta tai vaikka 10 000, niin ei ole mitään niin kuin lisävaivaa siitä. Ja taas sellainen Pythonin yksityiskohta, mitä äsken käytin tuossa ajattelematta, niin jos meillä on tuollainen lista, niin kuin lista 1 ja 2, jos se kerrotaan vaikka 2, niin sitten meillä on 2 sellaista listaa. Eli kun toi kerrotaan sitten vaikka 100, niin sitten meillä on aika pitkä lista. Ja taas edeten meidän dokumentaatiossa, niin otetaan lisää näitä ohjelmoinnin selkeitä etuja. Ja on se, että miten me pystytään sitten käsittelemään tätä dataa. Kun tämä 10 numeroa jo, jos sitä nyt rupeaa tästä tuijottamaan, että mitenkäs nämä asiat nyt liittyy toisiinsa, niin sitä on pikkasen hankala hahmottaa tästä. Voidaan esimerkiksi nähdä sellaisia asioita, että kun nopeus kasvaa 1-2, niin painehäviö kyllä kasvaa ja kasvaa oikeastaan aika nopeasti. Sitä ei niin kuin näistä numeroista oikein saa mitenkään helposti selville. Niin opetellaan heti kärkeen tallentamaan noita tuloksia, käsittelemään niitä ja piirtämään niistä kuvia. Jotta me saataisiin tallennettua niitä tuloksia, niin tehdään tällainen tyhjä lista. Otetaan sitä dp-s:ksi ja tosiaan tyhjä lista on tällainen listan symboli ilman mitään sisältöä. Ja sitten täällä loopin sisällä sinne tyhjään listaan lisätään alkioina
toi dp, eli append niin kuin lisää listan perään tämän alkion. Ja nyt jos printataan täällä lopuksi, että mitäs tuolla dp:ssä on, niin nähdään, että siellä on sitten nuo samat dp-alkiot. Esimerkiksi tuossa on tuo viimeinen dp, mikä on täällä sisällä, niin se on laitettu tänne listaan myös viimeiseksi alkioksi ja ensimmäinen vastaavalla tavalla. Nythän tätä voisi tietysti tekstimuodossakin käsitellä sille, että sitä saisi paremmin selvää, mutta ehkä miellyttävämpää on suoraan piirtää kuvia siitä. Jälleen kerran kuvien piirtoon löytyy Pythonissa vaikka kuinka paljon erilaisia mahdollisuuksia, mutta me käytetään pyplottia matplotlibin sisältä. Ja tässä on taas pikkasen lisää syntaksia, että kun toi matplotlib on ihan vastaava kirjasto kuin NumPykin, niin se voidaan importata tuollaisella samalla käskyllä. Matplotlib on itse asiassa aika valtava kirjasto, niin kuin en todellakaan tiedä kaikkea, mitä sieltä löytyy. Ja me tykätään käyttää sieltä vain tällaista pientä palaa, eli pyplottia, ja annetaan sille vielä sitten nimeksi tällainen vastaava lyhennysnimi kuin tuo np, niin plt, mikä on kanssa hyvin standardi. Oikeastaan kaikissa tutoriaaleissa se merkataan tällä tavalla. Kannattaa käyttää samaa merkintää, niin pysyy asiat yksinkertaisina. Ja nyt kun meillä on tuo kirjasto, millä me voidaan ottaa kuvia ulos, niin on hyvin suoraviivaista sitten tehdä niitä kuvia. Annetaan sille nopeus x-akselille ja sitten tuo laskettu painehäviö y-akselilla. Ja kun ajetaan tämä, niin se Python kertoo meille, että tuo plotti tuli ja se löytyy tässä oletuksena täältä. Tämän voi taas vaihtaa mielensä mukaan, minne se tarkkaan ottaen tämän kuvan laittaa. Mutta minusta tämä standarditapa on ihan miellyttävä. Se sitten pysyy tässä niin kuin helposti käsiteltävänä, että kun kerran on tämmöinen koodi tässä nähtävillä ja tässä on nämä numeroarvot nähtävillä, niin tuossa on sitten se kuva nähtävillä. Siinä vaiheessa, kun ongelmien koko kasvaa niin kuin sellaiseksi isoiksi, niin tämä ei ehkä ole enää niin näppärää, mutta tällaisessa pienessä, mitä itse asiassa suurin osa sellaisesta perusinsinöörin ohjelmointityöstä on, niin erittäin kätevää. Ja itse tykkään heti alkuunsa pikkasen lisäillä tuohon kuvaan ominaisuuksia, jotta taas pysyy itse paremmin kärryillä, että mitä on tehnyt. Tästä nyt olisi aika kiva, että täällä kertoisi, että täällä on nopeusta x-akseli ja painehäviö y-akselilla. Niin se saadaan tällaisilla komennoilla. Eli taas viitataan siihen käytettyyn kirjastoon ja pisteellä erotetaan, että mitä sieltä ollaan tekemässä. Ja x-laapeli niin tekee tuonne x-akselille tekstin, eli nopeuttaja metriä sekunnissa stringimuodossa. Niin ja tosiaan tällaisia tekstejä, eli stringejä, Pythonissa merkataan tuollaisella tuplahipsulla, tai ihan yhtä lailla voi käyttää yksoishipsua. Se ei sinänsä muuta tilannetta. Ja vastaavasti y-laapeli on sitten yllä. Saadaan sekin sinne. Ja jos haluaa, niin voi käyttää vielä gridiä ja asettaa vaikka noin rajat tuolle 0–10. 1–10.
niin saa pikkusen kivemman näköisen kuvan. Nämä on kaikki sellaisia juttuja, mitkä ei varmaan nyt ensialtistuksella tartu, mutta ei onneksi tarviikaan. Nämä löytyy Googlesta tosi kätevästi, tai sitten kun toivottavasti tallennatte tämän kurssin materiaalit, niin ne voi sitten copypasteta melkein sellaisenaan tästä eteenpäin melkein joka kerta. Kuvien plottaamiseen liittyy sellainen, sanotaanko ominaisuus, että kun toi Matplotlib ja Pyplotti, sekin on niin kuin todella valtava kirjasto, niin jos kirjoittaa Googleen jotain sellaista kuin että Python ja plotting tai vastaavaa, niin se tarjoaa vähän niin kuin liikaakin vaihtoehtoja sille, että miten nämä asiat tehdään. Esimerkiksi itse käytän omassa työssäni oikeastaan aina pikkasen edistyneempiä työkaluja, mitkä tarjoaa niin kuin enemmän vaihtoehtoja, olio-ohjelmointia tarkemmin sanoen niille, ketkä on tutustuneet siihen, ja suosittelen sitä itse, niin kuin se on vaan antaa pikkasen enemmän mahdollisuuksia tehdä asioita. Se syntaksi on aavistuksen monimutkaisempi, niin ei käytetä sitä tällä kurssilla lähtökohtaisesti. Ja toistan tässä tosiaan, että tällä kurssilla pyritään pitämään tämä ohjelmointipuoli niin kuin mahdollisimman pienenä. Käytetään yksinkertaisia työkaluja, millä sitten kuitenkin saadaan hyvin paljon lisäarvoa siihen nähden, että ei käytettäisi ohjelmointia ollenkaan. Nyt meillä on tosiaan kasassa tällainen jo oikeastaan hyvin käyttökelpoinen työkalu, että tähän kun vaan lisää kirjoittaa koodia tai eri koodia, niin pystyy tällä samalla menetelmällä ratkaisemaan hyvin paljon isompiakin ja monimutkaisempia ongelmia. Voidaan ratkaista se monelle muuttujalle ja saadaan kuvat ulos. Ja eivät toi nyt montaa kymmentä riviä koodia ole ja ei mene kauaa oppia. Tähän on kuitenkin vielä huomattavasti parempia tapoja ja käydään se selkeä parannus tässä sitten seuraavana läpi. Eli tuolta NumPystä löytyy sellaisia asioita kuin arrauta, joka on olennaisesti hyvin samankaltainen asia kuin lista, mutta nämä arrautun soveltuu numeeriseen laskentaan paremmin. Niistä lähes aina tulee tehokkaampaa koodia ja lähes aina myös tiiviimpää koodia. Että kunhan näitä oppii käyttämään, niin pääsee paljon vähemmällä koodaamisella. Niin käydään tässä nyt pala kerrallaan läpi, että miten nämä poikkeaa siitä peruslistasta. Eli tuossa meillä on nyt NumPy-array, mikä on olennaisesti hyvin samankaltainen asia kuin se lista. Ja tosiaan syntaksikin on hyvin samankaltainen asia, että sille annetaan lista ja sitten vaan sanotaan, että se on tuollainen array-tyyppinen. Ja kun muistetaan, että meillä oli se VS, kirjoittelin jotain sekavaa tuonne, joka oli tällainen lista, niin tehdään nyt vastaava VS NumPy-array. Ja sitä voidaan sitten indeksoida vastaavalla tavalla kuin listaakin. Sieltä saadaan ulos noita arvoja ja voidaan ottaa myös takapäin indeksoida sitä. Mutta se, missä tämä VS tai NumPy-arrayn etu tulee, nyt kun meillä on tällainen NumPy-array-lista, niin voidaan suoraan kirjoittaa tällaisia asioita, kuten esimerkiksi 2 kertaa VS, jolloin sen sijaan, että se listan pituus kasvaisi,
niin tämä tekee tällaista matematiikkaa, mitä nyt voisi kuvitellakin insinöörin useimmiten haluavan. Eli esimerkiksi kun tuossa on 1 ja 2 ja 3 ja niin edespäin, niin 2 kertaa se arrau, niin se kertoo nämä 1 2, tulee 2 ja 2 2 ja 4 ja niin edespäin, joka on hyvin kätevää, koska nyt voidaan taas tehdä iso kasa erilaisia operaatioita ilman, että se tuottaa meille juurikaan lisätyötä. Ja tosiaan näitä voi sitten kertoa toisillaan ja vähentää toisistaan ja tehdä kaikkia tällaisia perusoperaatioita. Tai jos otetaan vaikka se logaritmi tuosta VS:stä, niin toki sekin onnistuu ihan vastaavalla tavalla ja sieltä saadaan sitten kerralla numerot ulos. Käydään tätä kuitenkin pala kerrallaan. Niin ensimmäisenä voidaan vaan muuttaa tämä koodin, että siellä on toi array listan sijaan. Ja koska sitä arrayta voi indeksoida ihan samalla tavalla kuin listaakin, niin toi for loop toimii aivan samalla tavalla kuin ennenkin. Mikään ei oikeastaan muuttunut. Mutta se, miten me saadaan tähän niin kuin lisää hyödyllisiä ominaisuuksia, vähän copypasteen ja kommentoin koodia, niin pysyy erillään nämä asiat. Niin hyödyntämällä tuota ominaisuutta, että tuolla VS:llä voi nyt tehdä tämän kaltaisia laskutoimituksia, niin me päästään kokonaan eroon tästä for loopista. Eli voidaan poistaa se, poistaa tuo dp-henkin liittyvät asiat, ja nimet pysyy ehkä käytännöllisempinä, jos otetaan tuo s-kin pois. Ja nyt meiltä pitäisi tulla tuo kaikki sama kuin ennenkin, paitsi että mulla on ylimääräinen muuttuja tuolla. Samat asiat kuin ennenkin, mutta yksinkertaisemmalla koodilla. Eli kuvasta nähdään heti suoraan, että tulos on aivan sama kuin ennenkin. Näitä kuvia voi muutenkin lipsutella tästä niin kuin edestakaisin, mutta koska ne nyt on samanlaisia, niin siinä ei huomaa mitään eroa. Ja vastaavalla tavalla noihin kaikkiin muihinkin muuttujiin on nyt tullut useampi arvo. Ja selitän tämän alusta nopeasti uudelleen, koska tämä saattaa olla vähän outo konsepti monille. Käsittääkseni esimerkiksi siellä ohjelmoinnin peruskurssilla ei tällaisiin asioihin mennä, vaikka nämä on niin kuin teknisessä laskennassa hyvin paljon käytettyjä, niin kuin oikeastaan kaikki teknisen laskennan kielet tai kirjastot toimii tällä samalla tavalla. Eli meillä on tällaisia muuttujia, jossa on yksi arvo, kuten esimerkiksi tiheys. Ja sitten on tällainen muuttuja, missä on monta arvoa. Tässä tapauksessa nopeus. Numerot juoksee 1–10. Ja se on tällaista numpy-arrau-tyyppiä. Niin sillä voidaan sitten tehdä suoraan matematiikkaa niin, että siinä on monta vaihtoehtoa. Eli esimerkiksi tämä laskee meille Reynoldsin luvun kertoen nämä kaikki alkiot noilla yksittäisillä luvuilla D ja Nu näillä, jolloin saadaan Reynoldsin luku ja tällainen arvi, joka on vastaa niitä 10 nopeutta, mitkä määritettiin tuossa aikaisemmin. Ja nyt kun meillä on tosiaan Reynoldsin luvussa 10 arvoa, nopeudessa 10 arvoa, ja sitten nämä muut on yhdenmittaisia, niin voidaan taas tehdä lisää matematiikkaa. Eli tuossa on Reynoldsin luku,
otetaan siitä toi ja vakiotermistä 10-kantainen logaritmi ja muita operaatioita saadaan kitkakerroin, ja kitkakerroin vielä taas 10 kappaletta eri lailla. Ja vastaavalla tavalla tuossa meillä on sitten nopeudessa on 10 arvoa ja f:ssä on 10 arvoa, niin nekin taas sopii yhteen. Eli toi on vastaava asia, kun jos VS kertaisi vaikka VS:llä, niin sitten sieltä tulisi, että 1 kertaa 1 on 1 ja 2 kertaa 2 on 4 ja 10 kertaa 10 on 100 ja niin edespäin. Tämä on oikeastaan se tapa, millä näitä useimmiten kannattaa ratkaista. Nämä NumPy-arraut on tosiaan melkein aina nopeampia kuin loopit. Ja sitten se myös johtaa tiiviimpään, helpompaan koodin, kunhan sitä oppii käyttämään. Mutta toisaalta, jos tuntee itse tämän loop-systeemin enemmän omaksensa, niin sillä saavuttaa kyllä olennaisesti samat asiat, koska esimerkiksi tämän kurssin nämä laskennat on kaikki sen verran kevyitä, että se tietokone kyllä hoitaa ne oikeastaan heti ilman mitään odotusta joka tapauksessa. Ja sitten jatketaan taas vähän yleistäen tätä työkalupakkia, mikä meillä on. Eli tällaista koodia, mikä meillä tässä on, niin yleensä sanotaan skriptaamiseksi, tai oikeastaan kaikki, mitä me tehdään tällä kurssilla, on melko skriptaamista, koska ne ongelmat on niin pieniä. Että voi niin kuin lukea tälleen alusta niin kuin ylhäältä alaspäin, ja se etenee hyvin suoraviivaisesti ja helposti. Mutta aika usein tulee sellaisia tilanteita, että me nyt halutaan laskea vaikka tätä putken painehäviötä niin kuin monimutkaisessa tapauksessa, missä on vaikka kuinka paljon erilaisia putkia, mille kaikille pätee tämä sama putken painehäviökaava, mutta nämä parametrit on vain erilaisia. Eli esimerkiksi siellä on niin kuin eri mittainen tai eri paksuinen putki. Ja sitten on aika kömpelyä copypastata tätä samaa koodia ja vaihella niitä parametreja sinne. Niin sitä varten käytetään funktioita. Ja Pythonissa funktion määrittely on tällainen sana kuin def ja nimi ja sitten parametrit. No, olisiko vaikka noin. Ja se lopetetaan kaksoispisteellä. Sen jälkeen voidaan sanoa, että palauta sieltä vaikka parametri kertaa 2. Ja nyt meillä on nimi-niminen funktio, joka kertoo sinne syötetyt arvot kakkosella. Ja tuo parametri tosiaan voi ihan hyvin olla vaikka NumPy-array, ja silloin se vain kertoo sitä arrayta kakkosella. Käydään tämäkin taas pala palalta läpi. Ensin sillain, sanotaanko naivisti, ettei siitä ole meille oikeastaan mitään hyötyä, mutta opitaan vaan tekemään se funktiomäärittely. Ja sitten muodostetaan siitä sellainen muotoilu, miten sitä yleensä käytetään. Eli ihan yksinkertaisinta, miten siitä saa funktion, on ottaa tuo kaikki koodi, mitä me aikaisemmin tehtiin, ja siirtää se tällaisen funktiomäärittelyblogin sisään. Ja nyt jos me ajetaan tätä koodia, niin mitään ei tapahdu, koska tämä funktio on tässä niin kuin erillisenä blokkinansa, ja sitä ei ole kutsuttu vielä missään. Sitten kun me kutsutaan sitä koodia tässä myöhemmin tämän blogin ulkopuolella, tässä samassa tasossa kuin mistä niin perusskriptin ajotaso menee, niin sitten se ajaa ton
koodin tuolta blogin sisäpuolelta. Ja tämähän tosiaan ei ole vielä oikein mitenkään hyödyllistä, koska tämä nyt vaan tekee sen täsmälleen saman kuin hetki sitten aikaisemminkin, vähän monimutkaisemmalla muotoilulla. Niin se, miten siitä saadaan hyödyllistä, on, että otetaan nämä parametrit tuolta ulos. Pitää muistaa korjata sisennykset. Noin sisennykset on Pythonissa se, mikä erottaa sen, että mihin ne niin kuin tasoon tai blokkiin nämä koodinpätkät liittyy. Ja sitten voisi ottaa vielä tämän kuvan plottauksenkin tuolta ulos ja vaikka poistaa printit. Taas nuokin plottauksetkin hetkeksi kommentilla pois, niin ei häiritse meitä. Eli kun luetaan koodia nyt alusta, että mitä se tekee, niin se importtaa pari kirjastoa, määrittää funktion, määrittää tällaisia muuttujia, kutsuu funktiota. Ja nyt meidän pitäisi kertoa tuolle funktiolle, että mitä nämä asiat tuolla, mitä se pitäisi käyttää, niin on. Eli tarvitaan esimerkiksi tuonne row-parametri, L-parametri, D-parametri, nu-parametri ja V-parametri, jotka on siis nämä samat asiat kuin tuossa oli. Ja ne pitää myös antaa tuonne funktiokutsuun vastaavalla tavalla. Nyt kun sen ajaa, niin se tosiaan pyörähtää läpi. Ei printannut mitään, koska tuo printti oli pois tai hetkeksi päälle. Niin nähdään, että sieltähän ne tuli samalla tavalla kuin ennenkin. Mutta se, että miten tästä saa vähän siistimmän näköisen, tai niin kuin, että se toimii sillä tavalla, kun yleensä haluttaisiin toimivan, niin palautetaan sieltä tuo painehäviö ulos, jolloin se voidaan kirjoittaa tähän väliin. Ja nyt meillä on se painehäviö käsiteltävissä täällä ulkopuolella. Jos tuosta vaikka printataan painehäviö, niin saadaan se näkyviin. Ja sitten on aika kiva vielä piirtää kuvat siitä samasta asiasta. Ja kuva ei tietenkään muuttunut, koska meillä oli ihan samat arvot kuin ennenkin. Se, miksi tämä on miellyttävää, niin nyt me voidaan sitten hyvin helposti laskea vähän erilaisia painehäviöitä. Tuossa on vaikka painehäviö 2, vähän eri paksuiselle putkelle. Niin saataisiin se noin helpolla, tuonne unohtuu, pienellä muutoksella ulos sieltä. Eli ihan sama solveri ratkaisee sen painehäviön tuolla, palauttaa sen, annetaan sille vain yksi eri parametri, niin se toimii eri tavalla. Ja nyt voidaan vielä plotata se kakkostapauskin sieltä ulos. Niin nähdään odotetusti, että toi pienemmällä putkella, kun D2 on tosiaan puolet pienempi halkaisija kuin D alkuperäinen, niin siellähän tulee sitten reilusti isompi painehäviö. Ja näitä voidaan sitten lisäillä ja sekoittaa monella tavalla yhteen. Tässä on lähinnä se perusidea, että miksi tämä asia tehdään näin. Kun on tällainen yleiskäyttöinen koodi, mikä on tässä kohtaa toi blokki, joka siis määrittää sen, että meillä on solveri-niminen funktio, jonka parametrit on tiheys ja pituus ja halkaisija ja viskositeetti ja nopeus. Niin se tekee vähän sisäistä laskentaa, Reynoldsin lukua, kitkakerrontaa ja painehäviötä, ja sitten palauttaa sieltä painehäviön ulos.
niin tätä voidaan niin kuin ulkoapäin kutsua ilman, että meidän tarvii miettiä enää, että mitä täällä sisällä tapahtuu. Se, miten se näkyy ulospäin, on ihan, että on tällainen asia, mitä kutsutaan, jolle annetaan tällaisia parametreja, ja sitten tulee tällainen arvo pihalla. Ja sitten siellä voidaan jälkikäsitellä, piirtää kuvia ja niin edespäin. Taas erittäin hyödyllistä, erittäin monissa asioissa. Niin kuin tästä käyttömahdollisuuden lähes rajattomat ja voi tehdä teollisuudessa ihmettekoja, kun kirjoittaakin koodin johonkin sellaiseen asiaan, mitä on ehkä vanhempi kaarti tehnyt käsin iän kaiken, ja siihen menee kauheasti aikaa käsin tekemiseen siis. Sitten vielä viimeisenä asiana tällä kertaa sellainen kirjasto kuin Coolprop. Se on täällä dokumentaatiossa lisätty. Eli ton näköinen kirjasto niin tarjoaa meille aineominaisuuksiin työkaluja. Kun aineominaisuudet on taas sellainen asia, mikä niin kuin toistuu hirveän usein oikeastaan joka kerta, että tarvitaan viskositeettia, tiheyttä, mitä se nyt milloin onkaan. Ja se, jos meillä on tällainen niin kuin tämän tyyppinen tapaus, missä meillä on vain yksi arvo, niin tämähän on kohtuullisen kätevää katsoa jostain Googlesta, että mitähän ne vaikka veden aineominaisuudet on, tai saattaa muistaa ulkoakin. Mutta sitten jos onkin joku monimutkaisempi systeemi tai tosi yleiskäyttöinen ohjelmisto, tai just vaikka joku teollisuuslaitos, missä on putkia siellä sun täällä, ja niissä putkissa menee kaikenlaisia erilaisia litkuja erilaisissa olosuhteissa, niin kyllähän sen koodin nyt olisi hirveän hyvä niin kuin itse pystyä määrittämään ne aineominaisuudet, ettei niin kuin käyttäjän tarvitse siinä kohtaa käydä tekemään käsityötä. Niin toi Coolprop on tähän yksi ratkaisu. Siihen löytyy varmasti muitakin, mutta tämä on ollut oman kokemukseni mukaan oikein hyvä. Sillä on pikkusen erikoinen syntaksi. Mä en itsekään muista sitä vieläkään kunnolla ulkoa, mutta tässäkin pätee se sama kuin monessa muussakin, että kunhan se nyt kerran oppii esimerkiksi tällä kurssilla, niin sen jälkeen se voi aina copypasteta sieltä, että se niin kuin syntaksin ulkoa oppiminen tai täydellinen ymmärtäminen ei ole mitenkään välttämätöntä näiden niin kuin työkalujen käyttöön. Esimerkiksi tämä on pikkusen monimutkainen loitsu. Se niin kuin tuolta Coolprops-kirjastosta hakee Coolprops-nimisen moduulin, kohan se nyt oli, ja sen sisältä tuollaisen palan. Meni varmaan tuossakin jo terminologia pikkusen väärin, mutta olennaista on, että tällaisella loitsulla saadaan meille aineominaisuus kirjastokäyttöön. Jos halutaan esimerkiksi tiheys, niin voidaan sanoa, että toi props SI ja D viittaa tiheyteen. Tämä siis tässä vinkkaa, että miten tämä toimii, mutta oikeastaan se ratkaisu, miten muistaa, että miten nämä syntaksit menee, on joko katsoa se vaikka tämän kurssin materiaaleista tai dokumentaatiosta, joka löytyy täältä netistä, jossa on niin kuin, täällä on kerrottu kaikkia muutakin, mutta esimerkiksi juuri toi tiheys, no tässä on ilmaa, niin tässä kerrotaan loitsu, että tällaisella se tulee. Eli ensin, mitä halutaan tietää ja missä olosuhteissa, mille aineille. Toi T viittaa lämpötilaan kelvineissä, eli ensin annetaan T niin kuin avainsanana, sitten seuraavana, että mikä sen numeroarvo on, sen jälkeen P avainsanana ja sen jälkeen mikä sen numeroarvo on. Vähän erikoinen syntaksi,
Mutta hyvä puoli on se, että tällä samalla systeemillä sit pystyy tekemään hirveän paljon erilaisia juttuja. Kuten esimerkiksi tuossa on vähän sellainen monimutkaisempi jo, että halutaan entalpiaa saturoituneelle jollekin kylmäaineelle. Tuo on vissi joku tunnettu kylmäaine, ainakin vaikuttaa tutulta, niin tuo Q viittaa qualityin, eli kun Q on 1, niin silloin meillä on saturoitunutta höyryä tuollaisesta kylmäaineesta tuossa lämpötilassa. Ja sieltä tulee entalpia ulos ihan kivasti. Ja se, että miten tietää sen, että D viittaa tiheyteen ja H entalpiaan, niin osa näistä onkin tällaisia kovin intuitiivisia ja voi oikeastaan arvata, mutta paljon fiksumpaa on katsoa tästä alla olevasta taulukosta. Et jos halutaan nyt vaikka density, niin se löytyy täältä kunhan aikansa. Joo, tuossa on meille density, D tai sitten muita avainsanoja sillä. Eli halutaan se tosiaan jossakin lämpötilassa T, sanotaan nyt vaikka 300 kelviniä, jossain paineessa P, sanotaan että 1 baari, ja aine on tosiaan vettä, niin se on toi viimeinen avainsana. Ja tämä koodi toimii täysin vastaavalla tavalla kuin ennenkin. Erona on vaan se, että ei nyt tarvinnut käsin määrittää tuota tiheyttä. Sitten kun lähdetään etsiä viskositeettia, niin tämä on toi nu-tyyppinen viskositeetti, joka on siis kinemaattinen viskositeetti. Ja kun lähdetään täältä etsimään, että missähän täällä on viskositeetti, tuolta löytyi, niin havaitaan tällainen sanotaanko epäilyttävä yksityiskohta, että tätä viskositeettia sanotaan vaan viskositeetiksi, eikä esimerkiksi kinemaattiseksi tai dynaamiseksi viskositeetiksi. Ja sitten ymmärretään tarkistaa, että mikä sen yksikkö on. Ja huomataan, että tämähän on nyt se dynaaminen viskositeetti, eikä kinemaattinen viskositeetti, mitä me oikeasti halutaan. Niin pitää sitten hetken päästä huomioida tämä. Eli me ei nyt saadakaan tuota nuuta suoraan, vaan saadaan muu, eli se dynaaminen viskositeetti, jolla voidaan copypasteta suurin osa tuosta aikaisemmasta loitsusta, mutta nyt vaan vaihdetaan tuohon haettavan asian paikalle V, joka siis tiedetään tuosta kohtaa. Ja tämä on tosiaan se dynaaminen viskositeetti, ja kun halutaan kinemaattinen viskositeetti, niin se saadaan dynaamisesta viskositeetistä jakamalla se tiheydellä. Niin nyt pitäisi taas koodi toimia ihan vastaavalla tavalla kuin ennenkin. Ja tämä tulee ennen kaikkea hyödylliseksi siinä, että jos nyt haluttaisiin tutkia vaikka, että miten lämpötila vaikuttaa tähän meidän systeemiin, niin korvataan toi literaali 300 tuolta muuttujalla. Ja nyt voidaan sanoa, että meidän lämpötila on vaikka 300 kelviniä. Ja katsotaan, että tuli tollaiset tulokset. Jos olikin vaikka 200 kelviniä. No, ei näköjään onnistunut, tuo liian älytön arvo. No, 280, eli jonkun verran plussan puolella. No ei se paljon siitä muuttunut, kun veden viskositeetti eikä tiheys ei paljon muutu. Vaihdetaanpas väliaine ilmaksi, niin saadaan enemmän poikkeamia. Et jos meillä olisi vaikka 280 kelviniä, niin jos tollaiset tulokset, ja 1000 kelviniä, niin saisi tollaiset tulokset. Ja niissähän nyt oli jo ihan merkittävä arvo, kun katsoo noita
painehäviöiden numeroarvoja. Ja taas päästiin pykälän verran eteenpäin tällaisessa yleiskäyttöisessä ohjelmoinnissa, että voidaan tuosta noin vaan vaihtaa väliainetta, olosuhteita ja laskea paljon niitä arvoja, piirtää niistä kuvia. Ja tämmöistähän se insinööri kovin usein haluaa tehdä tällaisessa niin kuin pikalaskennassa. Se, miten tähän saadaan vielä vähän lisää juttuja, niin on tietenkin käyttämällä enemmän kirjastoja. Me ei nyt tällä kerralla siihen enää mennä. Meillä alkaa olla tämän päivän asiat paketissa. Tällä kurssilla käytetään sitten myöhemmin vielä Skipy-kirjastoa, mikä on hyvin samankaltainen kuin tämä NumPy-kirjasto. Ja itse asiassa aikaisempina vuosina, niin kun toi Skipy ja NumPyn versiot oli vähän vanhempia, niin mä olin tehnyt nämä kaikki materiaalit niin, että kutsutaan suoraan Skipystä näitä juttuja. Mutta on osoittautunut, että uudemmissa versioissa se systeemi ei enää toimi tai lakkaa toimimasta tulevaisuudessa, niin lakkaan käyttämästä sitä näissä esimerkkeissä ja suosittelen sitä muillekin. Mutta esimerkiksi Prujussa voi hyvinkin olla vanhalla syntaksilla merkattuja asioita. Olennaisesti ero on se, että tuossa lukee S-llä toi. Ja sitten täällä on importattu. Se toimii toistaiseksi aivan samalla tavalla, mutta Python on taas sen verran avulias, että se antaa tällaisen varoituksen, että ihan kohta tämä ei enää toimikaan, kannattaa käyttää NumPyä mieluummin. Mutta tästä tosiaan, jos löydätte sellaisen esimerkin, missä on jotain tämän suuntaista, niin ongelman ratkaisu on se, että vaihtaa tuon S paikalle N ja ajaa sen uudestaan ja ei herjaa enää. Ja tämän lisäksi, niin kun itse olen tottunut tekemään vähän isompia ongelmia, niin tosi monissa esimerkkeissä se koodi alkaa tällaisella loitsulla. Joka taas toimii tässä yhteydessä aivan identtisellä tavalla, mutta se tarjoaa niin kuin jonkun verran lisämahdollisuuksia isompien ongelmien yhteydessä. Jos tekisin nyt kaikki kurssimateriaalit uudestaan, niin jättäisin tämän asian pois, koska se on tarpeetonta monimutkaisuutta tämän kurssin rajoissa. Mutta ne, ketkä tämmöinen, sanotaanko hienostelu ei niin kiinnosta, niin voivat vaan jättää tämän asian huomiotta. Se toimii tässä kohtaa samalla tavalla. Ja ne, ketkä on ohjelmoinnista enemmän kiinnostuneita, niin kannattaa googlettaa vaikka unit testing tai jotain samansisältöistä, niin selviää sitten, että miksi itse käytän tällaista lisäpalaa tässä useimmiten. Mutta joo, oli oikeastaan tämän tutorialin asiat siinä. Käyn vielä pikapikaa alusta läpi, että mitäs tässä nyt käytiinkään läpi. Eli Python on tosiaan tämän kurssin ensimmäisen puoliskon pääasiallinen ohjelmointityökalu, tai oikeastaan ainut. Toisella puoliskolla käytetään sitten Ansys Fluentia, mutta sillä ei varsinaisesti enää ohjelmoida yhtään mitään, vaan sillä Fluentilla lasketaan sitten sen verran monimutkaisempia asioita, että olisi tietenkin hirveän sivistävää koodata ne itse, mutta meidän kurssin aika ei riitä siihen millään, niin käytetään valmiita työkaluja. Suosittelen Windows-puolella käyttämään Anaconda-pakettia näiden työkalujen asentamiseen, koska se luultavasti toimii aika näppärästi. Siellä Anacondan mukana tulee muun muassa spyderi. Jos käyttää Linuxia, niin kuin esimerkiksi minä, niin
sitten suosittelen, että käyttää sitä oman distronsa suosikki pakettimanageria. Niillä toimii kaikki aseet yleensä tosi hyvin ja ongelmitta. Pythonia tosiaan voi käyttää tällaisena ihan niin kuin laskimena, oikein kätevää, jos on jotain aivan superpientä ratkaistavaa, mutta aika tosi nopeasti kannattaa mennä tähän editorimuotoon, koska se on vain paljon monikäyttöisempi. Ja me tosiaan leikittiin tässä tällaisella pienellä ongelmalla, mikä on kuitenkin ihan todellinen ongelma. Putkia on maailma täynnä ja tämä on hyvin standardi tapa ratkaista se. Tätä pystyy kyllä niin kuin hienostelemaan vielä aika paljonkin, mutta niin kuin näin se asia ihan oikeasti oikeassa maailmassa useimmiten tehdään, tai sitten se tehdään paljon huonommin. Että tämä on jo niin kuin oikeastaan aika hyvä ratkaisu. Se kuitenkin huomioi mekskitkahäviöt ja tollaiset ihan oikein. Pythonin rakenne on sellainen, että se itse peruspythoni on hyvin pieni, hyvin kompakti ydin, jolla ei pysty oikein vielä käytännön ongelmia ratkaisemaan. Mutta siihen ytimen ympärille on rakennettu aivan valtava määrä kaikkia täysin avoimia ja ilmaisia, helposti saatavilla olevia laadukkaita kirjastoja. Tieteellisen laskennan käyttöön tämä NumPy on niistä se, mitä käytetään oikeastaan joka kerta. Jos vaikka sitä ei erikseen mainittaisi, niin se melkein aina on siellä pellin alla, koska se on vain todella yleiskäyttöinen ja hyvä. For loop antaa meille mahdollisuuden ratkaista todella paljon ongelmia vain marginaalisella lisäkoodaamisen vaivalla. Liittyy oikeastaan kaikkeen ohjelmointiin. Ei ole mitenkään tämän kurssin niin kuin erityisasiaa. Ja kuvahan me halutaan plotata melkein joka kerta, niin se hoituu sitten tuolla matplotlibillä ja pyplotilla. Ja tässä spyderissä ne kuvat oletusarvoisesti plumpsahtaa tänne plots-välilehteen. Muita välilehtiä on muuten esimerkiksi tällainen variable explorer, mistä näkee muuttujien arvoja suoraan. Itse en muista sitä oikein käyttää, koska ohjelmoin yleensä sellaisella tyylillä, että niitä ei tässä näy, mutta näissä meidän harjoituksissa itse asiassa aika usein näkyy. NumPy-arraut on tosi hyvä juttu, mahdollistaa tiivistä, tehokasta koodia, suosittelen lämpimästi, ja NumPystä ylipäätänsä löytyy ratkaisu todella moniin insinöörin ongelmiin. Tai jos ei NumPystä löydy, niin Skipystä sitten viimeistään. Funktiota kannattaa käyttää mieluummin liikaa kuin liian vähän. Niillä saa paketoitua koodia tällaiseen siistiin muotoon, että jos haluaa vaikka vaihtaa jotain parametria, niin se onnistuu vain marginaalisella lisätyöllä. Ja aineominaisuudet on sellainen toistuva ongelma, niin kannattaa käyttää siihenkin kirjastoa. Me käytetään Coolpropsia täällä, mutta varmasti tähän löytyy monia muitakin ratkaisuja. Ja itse asiassa sellainen niin kuin varsinkin aloittelijoille, mutta myös kokeneille Python-koodaajille, niin melkein aina, kun keksiikään jonkun sellaisen ongelman, mihin haluaisi ratkaisun, niin Python toi yhteisö on niin iso ja vahva, että kyllä joku on jo valmiiksi tehnyt siihen jotain aika hyvää, mikä ainakin melkein suoraan sopii siihen sinun ongelmaasi, että melkein aina, kun vähän viittii googletella, niin sieltä löytyy sitten ratkaisu. Ehkä pääongelma on pikemminkin siinä, että niitä ratkaisuja tapaa löytyy liian paljon. Ja siinä menee sitten hetki ihmetellä, että mikähän näistä olisi parhaiten siihen omaan ongelmaani soveltuva. Tänään tämmöistä. Huomenna alkaa sitten kurssin, sanotaanko oikea asia luennolla. Ja keskiviikkona on sitten ensimmäiset Python-harjoitukset, jossa kyllä kertaan edelleen Python-ohjelmointia
mutta enimmäkseen niin kuin sitä itse kurssin asiaa. Mä jään tähän hetkeksi pyörimään, jos jollakulla on jotain kysyttävää, mutta pistän nyt nauhoitukset pois ja nauhoitukset päätyy sitten Panoptoon toivottavasti piakkoin.